No niin, tervetuloa tänne Pelikanssin koppiin. Meillä on täällä menossa tämmönen kielikylpy näiden ulkomaalaisten kanssa. Me ollaan vähän huolissaan, kun ei oikein mene viestit perille ja jätkät ei ymmärrä mitään. Ne on kuitenkin monta viikkoa täällä ollut jo ja ei niinku minkäännäköistä käsitystä Suomesta, niin me vähän päätettiin opettaa niille. Meillä on tässä muutama lause kirjoitettu. Katsotaan täältä, Hoji voi aloittaa lukea. Luet siitä vaan. That's the first sentence. Latte on Keroko kaupunki. That's good. The second one. Oh. Hei man voro lamate tananan. Hei turomari tal on peli kanasia. Good job. My turn? Yeah. Alright, Lotion, Kiekoka Ponke, Heimun Vuro, Lamante Taniene. The next one, Heitumari, Tali, Onpeli, Kainaisia. Missed a couple vowels. Lati on Kiako Kai Punki. Hey Moon Viaro Lamanata Tanya. Hey Tumari Tal on Peli Kainasi. Aika hyvin. Ei toi kyllä tossa niinku periaatteessa voisi saada selvää, mutta vielä voisi sen verran selventää, että tässä ensimmäinen lause oli, että Lahti on kiekkokaupunki, jos kaikille ei tullut selväksi. Sitten seuraava lause, hei, mun vuoro lämätä tänään. Ja viimeinen lause, hei tuomari, täällä on peli käynnissä. Kyllä meillä on täällä vielä aika paljon hommia jäljellä. Mä en tiedä, mitä sä oot, Pappi, mieltä, että kukas näistä jätkistä oli paras? Mä antaisin mun äänen Hotsmanille. Ehkä sai eniten selvää. Mä julistan Hotsmanin voittajaksi. Haji, you're the winner. Way to go, Haji. Rigged. Can we get a second opinion from the peanut gallery? Pekka? Okei, otetaan toinen tuomari vielä sieltä. Pekka taisi kuunnella kaikki. Jorte, tuus tänne näin ilman paitaa. Tuus tänne ilman paitaa nyt kertoo. Hey, his English turn. It's his turn to do English. No, kyllä mä sanon, että Hachi vei. That doesn't surprise me, they're line Rajanista ei sanonut mitään selvää, että se niin kyllä silleen, että Hachi vei. Okay, guys. Now I'm gonna tell you what you said. It's pretty basic. This first one was that Lahti is hockey city, which it is, like you know. Sure. And the next one means, hey, it's my turn to take a slap shot today. And the last one, hey ref, there's a game going on here. So that's it. Now you know what you said. Learn these.